No, Nukkiteatteri Sampohan on perustettu vuonna 1977, että halusta yhdistää nukkiteatteria, runoutta ja musiikkia. Ja tämä musiikkihan on jäänyt elämään meidän koko olemassaolon ajaksi, että se on meidän yksi tavaramerkki, että meillä on kaikissa esityksissä elävä musiikki. Ja siis sen lisäksi, että meillä on omia esityksiä, niin meillä käy täällä paljon vierailijoita. Että meillä on esimerkiksi sellainen Sampon sunnuntai, jossa nähdään eri lastenkulttuurin toimijoita, että siellä saattaa olla tanssia, taikuria tai ihan lastenmusabändiä. Että me ollaan hyvin avoimia myös sille, että tänne pääsee muutkin vierailemaan, koska on paljon hyviä tekijöitä, mutta paikkoja ei niinkään paljon. Ja sen lisäksi, että me ollaan niin kuin ihan lastenteatteri, me ollaan myös festariteatteri, eli järjestetään kansainvälistä nukkiteatterifestivaalia. Mitäs no. muuta? Sitten me tehdään taidekasvatusta. Mm-hmm. Eli on työpajoja ja julkaistaan materiaalia, joo, joka siihen liittyy. Tänne voi ihan muutenkin tulla viettämään aikaa. Joo. Tämä ympäristöhän on aivan, joo, viehättävä. Et pyritään olla sellainen matalan kynnyksen toimija, että niin asiakkaihin nähden, mutta myös yhteistyökumppaneihin. Että et tosiaan tänne voi tulla, että meillä on täällä aika kattava tämmöinen nukkenäyttely ja sitten meillä on vaihtuvia kuvataidenäyttelyitä täällä myös. Että tässä on kevään aikana tulos vielä pari juttua tänne. Mm.